Yhdysvallat perustettiin vapauden, oikeudenmukaisuuden ja demokratian ihanteille. Nämä periaatteet levisivät monien vuosien ajan Pohjois-Amerikkaan ja muuallekin. Entä jos nämä arvot olisivat vaarantaneet muita voimia? Entä jos tämä amerikkalainen hallintomalli synnyttäisi levottomuuksia eri uskontokuntia edustavien maiden välillä? Kuvittele maailma, jossa supervaltojen väliset jännitteet ovat suurimmillaan. Tappava konflikti puhkeaa ja syöksyy Yhdysvallat, Naton jäsenet, Venäjä, Kiina, Iran ja Pohjois-Korea massiiviseen sotaan. Tällä täysimittaisella taistelulla olisi epäilemättä syvällinen vaikutus kansainväliseen yhteisöön ja se voisi hyvinkin johtaa apokalyptiseen lopputulokseen. Ymmärtääksemme tämän konfliktin siemeniä, meidän on ensin tarkasteltava Yhdysvaltojen ja Neuvostoliiton välistä historiaa. Kylmä sota, joka kesti vuodesta 1947 vuoteen 1991, oli suurvaltojen välisen geopoliittisen jännitteen aikaa. Vaikka osapuolet eivät taistelleet suoraan, ne kilpailivat keskenään ydinasearsenaaliensa rakentamisessa. Joko kiinnostuit? Ymmärrämme, mitä historiallisia tapahtumia tapahtui, jotta pääsimme näin pitkälle. 30. joulukuuta 1922 Neuvostoliiton perustaminen. – 1924 Josif Stalinin nousu. Vuodesta 1936 vuoteen 1938 suuri puhdistus. Kagens kesäkuuta 1941 Adolf Hitler ja hyökkäys Neuvostoliittoon. Toinen maailmansota päättyy 20. syyskuuta 1945. 15. huhtikuuta 1945 Neuvostoliitto hyökkää Euroopan naapurimaahan Berliiniin, Saksaan. Marraskuun 9. päivänä vuonna 1989 muurit kaatuvat Berliinissä, Saksassa. Joulukuun 26. päivä vuonna 1991 Neuvostoliiton romahdus. – 7. toukokuuta 2000 Vladimir Putinin valtaannousu. Venäjä hyökkää 8. elokuuta 2008 naapurimaahan Georgiaan. Maaliskuuta. Venäjä valtaa eteläisen niemimaan naapurimaasta Ukrainasta. Lopuksi tapahtuma, josta kaikki saattoi alkaa. 21. helmikuuta 1992 Venäjä hyökkää edelleen naapurimaahan, mutta suvereeniin Ukrainaan. Haluatko nähdä lisää? Voit nyt katsoa sarjamme kaikki jaksot verkkosivuiltamme. Aloita jo tänään ja tutustu seuraavan maailmansodan mahdollisuuksiin. Venäjä, jolla on kohtuullisen vauras talous ja 144 miljoonaa kansalaista, on ylpeä neuvostohistoriastaan ja juuristaan. Geopoliittisten asiantuntijoiden mukaan Venäjä ei ole koskaan täysin integroitunut demokratian kaltaisten hallitusten uuteen maailmanjärjestykseen.
Neuvostoliiton hajoamisesta vuonna 1991 huolimatta Venäjän halveksunta Yhdysvaltoja ja länsimaista kulttuuria kohtaan on kestänyt vuosikymmeniä. 24. helmikuuta 2022. Jos Venäjä hyökkää Ukrainaan, NATO ja sen liittolaiset reagoivat välittömästi puolustaakseen Venäjän naapurimaan itsenäisyyttä. Venäjän asevoimat valtaavat 3 kriittistä aluetta Ukrainan lounais- ja kaakkoisrajoilla. Krimin niemimaan lisäksi Ukrainan eteläinen maa-alue on muutakin kuin sotilaallisia etuja. Krimin niemimaalla on myös taloudellista merkitystä, koska se sijaitsee Mustanmeren rannalla ja lähellä läheisiä maita, kuten Turkkia ja Romaniaa. Ukraina on maantieteellisen sijaintinsa vuoksi tärkeä puskurivyöhyke Venäjän ja NATO-maiden välillä. Venäjän liittäminen Krimiin vuonna 2014 ja sen tuki Itä-Ukrainan separatisteille ovat lisänneet jännitteitä alueella. Venäjällä on maailman suurin määrä ydinaseita ja toiseksi suurin ballististen ohjusten sukellusveneiden laivasto. Ne ovat myös yksi vain 3 kansallisesta armeijasta Yhdysvaltojen ja Kiinan ohella, jotka käyttävät strategisia pommikoneita. Ole valmis. Tarkastelemme kummankin osapuolen sotilaallisia voimavaroja tässä riskialttiissa konfliktissa. Tutkimme myös strategioita, taktiikoita ja aseita, joita voitaisiin käyttää Yhdysvaltojen, Naton ja Venäjän välisessä täysimittaisessa sodassa. Yhdysvallat ja NATO joutuvat herkkään tasapainoiluun. Niiden on sitouduttava Ukrainan suvereniteettiin ja estettävä Venäjän uudet hyökkäykset. Toisaalta niiden on vältettävä toimia, jotka voisivat johtaa maailmansotaan. Sotilastrategit voisivat arvioida erilaisia vaihtoehtoja, kuten diplomatiaa, talouspakotteita, voimankäyttöä tai rajoitettua sotilaallista väliintuloa. Tutustutaanpa tarkemmin joihinkin näistä vaihtoehdoista. Diplomatia on ensimmäinen puolustusvaihtoehto. Yhdysvaltojen, Naton ja Venäjän välillä käydään parhaillaan tiiviitä neuvotteluja tulitauon aikaansaamiseksi, Venäjän joukkojen vetämiseksi Ukrainasta ja puitteiden luomiseksi pitkän aikavälin rauhanomaiselle ratkaisulle. NATO voi käyttää taloudellisia pakotteita sotilaallisen voiman vaihtoehtona. Asettamalla Venäjälle ja sen liittolaisille ankaria pakotteita, NATO voisi yrittää painostaa Venäjän hallitusta vetämään joukkonsa Ukrainasta. Seuraamuksilla voi olla arvaamattomia vaikutuksia, eivätkä ne välttämättä tuota välittömiä tuloksia. Joukkojen ja sotilaallisten voimavarojen sijoittaminen Naton itäiselle sivustalle olisi vahva viesti Venäjälle. NATO osoittaa sitoutumisensa jäsenvaltioidensa puolustamiseen ja Venäjän uusien hyökkäysten estämiseen ryhtymättä suoraan taisteluihin. Rajoitettu sotilaallinen väliintulo voisi koostua logistisen tuen, tiedustelun ja sotilastarvikkeiden toimittamisesta Ukrainalle. Tämä vaihtoehto vahvistaisi Ukrainan kykyä puolustaa itseään, mutta se voisi myös provosoida Venäjää ja kärjistää konfliktia. Kullakin vaihtoehdolla on omat etunsa ja haittansa. Yhdysvallat ja NATO pyrkivät välttämään maailmanlaajuisen konfliktin. Pienikin virhearviointi voi käynnistää sotaan johtavan reaktioketjun. Jännitteiden lisääntyessä Venäjä lisää sotilaallista läsnäoloaan alueella ja järjestää massiivisia sotaharjoituksia lähellä Ukrainan rajaa. Nämä provokatiiviset toimet herättävät pelkoa ja ahdistusta Naton jäsenten ja koko maailman yhteisön keskuudessa. Diplomaattiset ponnistelut jännityksen vähentämiseksi lisääntyvät. Yhdysvaltojen, Naton, Venäjän ja Ukrainan väliset korkean tason neuvottelut rauhanomaisen ratkaisun löytämiseksi Ukrainan alueellisen koskemattomuuden turvaamiseksi. Washington DC:ssä sijaitseva Pentagon seuraa tiiviisti Naton ja Venäjän välisen tilanteen kärjistymistä Ukrainan konfliktin vuoksi. Korkeat sotilasviranomaiset ja neuvonantajat pitävät hätäkokouksia arvioidakseen riskejä ja strategioita kriisin varalta, tunnustavat Venäjän kanssa käytävän suoran sotilaallisen yhteenoton mahdolliset seuraukset.
He kehottavat hallintoa keskittymään epäsuoran tuen antamiseen Ukrainalle ja pitämään samalla diplomaattiset kanavat auki, jotta estetään tilanteen kärjistyminen entisestään. Muista tilata ja painaa ilmoituskelloa pysyäksesi ajan tasalla 3. maailmansodan pahimman mahdollisen skenaarion uusimmista jaksoista. Kiitos, että otitte meidät vastaan. Jos haluat pysyä ajan tasalla uusimmista julkaisuistamme, seuraa meitä sosiaalisissa verkostoissamme. Olemme Instagramissa, Facebookissa, Twitterissä, olemme kaikkialla. Kiitos, että katsot kanavamme. Siellä on paljon muutakin, mistä se tuli. Olen kiinnostunut katsomaan kaikki jaksot tänään. Käy verkkosivuillamme tutustumassa mediakirjastoon URL-linkin kautta. Oletko valmis testaamaan, mitä tiedät toisesta maailmansodasta? Mitkä 2 maata olivat sotilaallisessa konfliktissa jo ennen toisen maailmansodan puhkeamista? Kirjoita vastauksesi YouTube-videon alareunassa oleviin kommentteihin ja odota oikeaa vastausta. Japani ja Kiina olivat sodassa ennen toista maailmansotaa. Mahdollisen maailmansodan uhatessa Yhdysvallat ja NATO pyrkivät tukemaan Ukrainaa joutumatta suoraan konfliktiin Venäjän kanssa. Ne päättävät tarjota Ukrainan asevoimille sotatarvikkeita, tiedustelua ja logistista tukea, mutta pidättäytyvät lähettämästä joukkoja taisteluun. Kun Ukrainaan saapuu kehittyneitä aseita, ampumatarvikkeita ja muita tarvikkeita, maa vahvistaa sotilaallisia voimavarojaan. Ukrainan joukot ovat nyt paremmin varustautuneita vastustamaan Venäjän hyökkäystä ja suojelemaan suvereniteettiään. Naton kieltäytyminen lähettämästä joukkoja Ukrainaan rajoittaa Ukrainan armeijan kapasiteettia. Kokeneen sotilashenkilöstön puute kentällä aiheuttaa haasteita monimutkaisten operaatioiden koordinoinnissa ja toteuttamisessa Venäjän kaltaista pelottavaa vastustajaa vastaan. Maailman osakemarkkinat laskevat, kun sijoittajat ovat huolissaan konfliktin kärjistymisestä. Poliitikot pitävät lehdistötilaisuuksia, joissa he käsittelevät äänestäjiensä huolenaiheita maassa. Venäjällä on taloudellisia ongelmia ja kodittomuusongelmia, kun tilanne pahenee ja yrityksiä suljetaan eri puolilla maata. Konfliktin vakavat taloudelliset seuraukset tuntuvat Venäjän lisäksi kaikkialla maailmassa. Markkinat reagoivat edelleen kielteisesti nykyiseen epävarmuuteen ja mahdollisuuteen kärjistyä edelleen. Kansainvälinen monialayritys aloittaa Venäjällä sijaitsevien työntekijöiden irtisanomisen. Tämä on ensimmäinen askel sen prosessissa, jossa se katkaisee siteet Itä-Euroopan talouteen ja hylkää ja kitkee pois suunnitelmansa kaupan kasvusta. Taloudellisen myllerryksen vuoksi ukrainalaiset jättävät maansa. Ukrainan kansainväliseltä lentokentältä on lähtenyt joukoittain ihmisiä ja ennen vilkkaat liikekeskustat ovat pelottavan tyhjiä. Maailma seuraa tilannetta järkyttyneenä ja toivoo kriisin rauhanomaista ratkaisua ja alueen vakautta. Ukrainan konfliktin kiihtyessä Ukrainan hallitus ja sen kansalaiset ovat yhä epätoivoisemmassa tilanteessa. Yhdysvaltojen ja Naton sotilaallisesta avusta huolimatta Ukrainan armeija kamppailee Venäjän hyökkäyksen torjumiseksi ilman Naton joukkoja kentällä. Borisvillen lentokenttä on toivon paikka niille, jotka etsivät turvapaikkaa kaoottisina aikoina. Vaikka monet ihmiset yrittävät lähteä samaan aikaan,
Logistiset ongelmat lentokentällä aiheuttavat viivästyksiä ja turhautumista. Ukrainalaiset, jotka haluavat epätoivoisesti paeta kriisiä, odottavat innokkaasti lentojaan ja rukoilevat pääsevänsä lähtemään ennen kuin paniikki valtaa maan. Ukrainan virkamiehet ja kansalaiset pyytävät kiihkeästi Yhdysvalloilta ja Natolta lisää resursseja ja henkilöstöä maansa puolustamiseksi. He pyytävät kansainvälistä yhteisöä tunnustamaan tilanteen vakavuuden ja konfliktin mahdollisen laajenemisen laajamittaiseksi sodaksi. Konfliktin voimakkuus kasvaa, kun panssarivaunut tulittavat ja sotilasgranaatit iskevät kaupunkirakennuksiin, jolloin keskustan korttelit peittyvät savuun. Tuhoisat räjähdykset kaikuvat ympäri aluetta ja korostavat tilanteen vakavuutta. Kun väkivaltaisuudet karkaavat käsistä, käy yhä selvemmäksi, että maailma on käsittämättömän katastrofin partaalla ja että tarvitaan kiireellisiä toimia, joilla estetään tilanteen paheneminen ja tuhojen lisääntyminen. Venäjän ja Ukrainan välisen konfliktin kärjistyessä Yhdysvallat ja NATO ovat yhä epävarmemmassa asemassa. Ukrainaa painostetaan antamaan enemmän suoraa apua, mutta samalla yritetään olla provosoimatta Venäjää ja sen liittolaisia. Ukrainan ja koko maailman kohtalo on vaakalaudalla. Aika käy vähiin ja näiden maailmanvaltojen tulevina päivinä ja viikkoina tekemät päätökset muovaavat historian kulkua. Seuraavassa jaksossa tarkastelemme tarkemmin kriisin kehittymistä. Miten Yhdysvallat ja NATO selviytyvät tästä petollisesta tilanteesta? Voittaako diplomatia vai ajautuuko maailma tuhoisaan maailmanlaajuiseen konfliktiin? Älä missaa tämän jännittävän sarjan jatkoa. Tilaa ja ota ilmoitukset käyttöön pysyäksesi ajan tasalla uusimmista jaksoista. Haluatko nähdä lisää? Voit nyt katsoa kaikki sarjamme jaksot verkkosivuiltamme. Aloita jo tänään ja tutustu seuraavan maailmansodan mahdollisuuksiin. Luo poikkeuksellisia video- ja erillispalveluja kehittyneen tekoälyn, maailmanluokan hostingin ja yksityisyyden suojan avulla. Liity nyt ja nauti ainutlaatuisista kampanjoista. Rekisteröidy kuvauksessa olevien linkkien kautta ja aloita kiinnostavan sisällön luominen